Tervetuloa mukaan Massiikka 61 pelivideoiden pariin, ja te tiedätte varmaan jo mistä on kyse, koska sehän näkyy pelivideon otsikossa. Pelaamme siis Warge of Empires peliä, selainpelin A16-osan, B24-osa ja C3-osat tässä videolla, ja täällähän tämä peli onkin jo valmiiksi. Valmiiksi olenkin tänne on rekisteröitynyt sisään, ettei te nyt näytetä YouTubeen sentään salasanoja, millä pääsee. Tämä on ilmainen selainpeli, Warge of Empires, Innokamesin pelejä. Ja ei ole pitkä aika ollut tästä videoa. Video numero 2226 on tämä video numero. Mutta pitkään aikaan olen tästä video tehnyt. Viime talvena taisi olla edellisen kerran. Mennyt kesän aikana jo ollut aikaa, tai jo aikaa voi olla, mutta en jo jaksanut pelata videolle. Mutta siis Arvahalista on 24. osa. Brickardis käydään siis Arvahallis 16. osa, Brickardi 24. osa ja sitten tuohon Kikardiin 3. osa. Aletaan täältä Kikardista vähän nurin päin tää videon pelaaminen. Tää on niinku helpoin näistä, että olen tässä joku päivä sitten kävin jossain näistä, mutta illan. Okei. Taas tuosta. Seitsemän tutkimuspistettä. Joo. Tämmöset, jos joku hyökkää, niin se joutuu noita vastaan taistelemaan sitten, niin ei ole ihan läpihuuto juttu se ryöstäminen mun kylään, niin kun joutuu aina joka kerta taistelemaan näiden kanssa sitten. Menee ihan aikaa ainakin hyökkäijällä. Siinä kun se taistelee niiden kanssa, niin siinä menee aikaa. Se on liian helppoa, jos ei ole mitään vastusta. Vuorokausi. Vielä ratsastus. Tosta toi. Noin, saadaan vähän joukkoja vielä lisää kouluttaa. Miten saadaan palkinnossa? Joo, semmonen. Sitten mites tää muuta on? Ainoa... No. Kaveri tavernas on käynyt ainoastaan puuhapete.
kai tää varmaan muuta ole nyt. Voi sitä nyt... Ei varmaan saa mitään, joka on täältä vieläkään. Se on viiniä, 20 viini, yksi viiniä lisää. Korvia pitäisi saada 4 jostain ja rautaa 12. Saa mitään lisää. Joo. Lisää tota noin. Milläs tossa sais lisää? Millä? Siis tuolla ei oo mitään rakennustilaa. Ei oo. Ei oo. Tuolla ei oo paattia ja... Ne voi käyttää ja... Oikein mitään oo, kun pitäis saada enemmän tota... viiniä. Olisiko mahdollisuus ottaa asukkaita pois, kun meillä on niin paljon asukkaita tuossa. Me myytäis täältä ne taloja pois vähemmäksi. Me saatais lisää viinit vaan tuohon. Vaikea tilanne, kun ei oikein tiedä, että mitähän se pitäisi tehdä.
vähän tyhmän purkaan noin äsken. No, ei kai auta mukaan kentää takaisin. Jos olisi purkannut, niin se pystynyt tekemään varmaankin tuonne. Sellainen puoli tuntia olisi pystynyt tekemään tuon kirves. Joo, just rakentaa uudelleen. Ei se auta muu. No, eihän sillä voi mitään. Menee rakentamisessa puoli tuntia tai sitten me käytetään rakennetaan ne välittömästi, missä jaksaa kukaan ottaa. Moi, saatiinko me nyt sitten, nythän meillä on täällä viinitarha. Mikä se on se? Niin. Piimiä korvia. Ai niin, se pitää korviakin olla. Tossa oli toi rauta. Okei. Okay. Varmaan toi, tehdään tämmönen yksi viini päällä tuohon. Näin, seuraa sekin välittömästi siitä ja... Nyt se tuottaa 24 viiniä. Se riittää. Se menee sen vuorokausi kuitenkin. Mutta joo, ei siinä sen enempää. Se oli kikarli nyt. Täällä ei oikein mitään tekemistä. Vaihdetaan maailma. Priskardi. Niin, vähän erilainen tää Priskardi. Vähän kehittyneempi, kun on kauemmin ollut mulla. Joo, ei tää puoli tuntia se video pituusta. Katsotaan nyt mitä tässä menee aikaa. Tässä on kyllä tämmöset. Tuolla on tota... Joo. Mites täällä on? Täällä on kahvia. Pitäisi olla 89 kahvia. Tai sitten pitää olla pakkaus, makuaineet. Tuolla olisi teräsbetonia. Okei. Otetaan nää pois täältä, niin katsotaan mitä tästä saadaan. Joo.
Ei sitä. Ei enää nyt vaita sitä siihen. Okei, ihan väärin asiaa. Kahvi. Ai ai, vielä olisi kahvispuuli. No. Aina se tunkee tätä. Kaikkia tänne. Tuossa on mulle yksi vielä. Otan nyt sitä. Tää on niin vaikea hiiviään toi. Ota se nyt. Ja sit saa. Okei. Okay. Raaka-aineet loppu. Ei oo kahvia enää. Jaha. Tuolla on toi. Tämmönen lisämaailma täällä. Joo. No ei helvetti, kun se nyt sit. No eipä tässä ole mitään tässä maailmassa enää oikein olla. No mennään viimeiseen maailmaan. Arvahali. Tuohon vielä arvahali tästä. Joo. Ja puuttuu aika paljon.
Joo. Mutan on niin vähän paha. Kyllä väsyttämään ihan. En tiedä mikä on sadeilma kai. Älä laita sitä siihen. Aina. Vielä vuodella joku siinä jäljyksi. Joo, en tiedä mikä alkoi niin nukuttamaan. Älä sitä tunne siihen. Ei saatetti. Ei tämmösiä kun tuolta. Onko kaikki nyt sun laita? Joo. Joo, se on. Joo, ikähän tää on tässä. Nyt on kaikki käyty läpi. No niin, kaikki on laitettu. Joten Massika 60 kiittää seurasta Borgiok Empiresistä. En tiedä miksi se nukuttaa, päivä on varmaan sadettekin. No niin, kiitos seurasta, näkemiin.